Me laitetaan tänne meidän hienoin sainaus, mitä me ikinä pystytään tekemään. Nopeasti silti. Se on silti ruma. Älkää välittäkää. Me laitetaan Gabenin nimi tänne. Vielä kauniimmin kuin mun nimi, koska Gabeni on tärkeämpi kuin minä tässä tilanteessa. Me koetaan piirtää Gabenille sydänperään. Ja nyt laitetaan se menemään. Mä en käynyt katsomaan toista perin. Mä haluan vaan nähdä, mikä sieltä tulee. Ihan sama, mikä sieltä tulee nyt. Mut tää on hyvä tapa lopettaa tää striimi. Just nyt. Nyt Gaben, anna meille meidän uusi M4. Kiitos. Ei huonoin, mutta ei M4. Minimalveari. Tää tarkoittaa sitä, että me mahdollisesti kustiin tässä. Mutta tää ei oo se paskin, koska PK150 olisi ollut vaan sen pari euroa. Se 6-7 euroa. Näillä 50. Mä en tiedä, oliks tää worth nyt tähän tilanteeseen, jos miettii, miten, jos tämän myy marketissa, mutta... Ei sentään se P250.